Hyvä. Kovempaa! Kauttia jihaa! Onks toi sun sisko? Älä välitä siitä. Se on aina tollanen. Helgalla ja Halisella Helga-puhelimessa. Olet pulassa. Anita muuttaa huomenna meille. Sehän on mukavaa. Minkä ikäinen se on? Varmaan sinun ikäisesi. Hetkinen, sanoko Viltti tossa, että sen uusi kaveri nukkuu puussa? Onkos hän Helkan ja Halisen sukulaisia? On. Anita kulkee noppa pystyssä ottaa kylpyjä pihassa. Onhan sellainen edes luvallista. Minusta tämä Anita vaikuttaa kummalliselta tytöltä. Miss mun uimapuku on? Ehkä joku on varastanut sen. Miksi kukaan ei kertonut, että Anita on kana? Ja Viltti tossa! Jossain lähistöllä on siis toinen kana. Kiinniottu tehtävä. Kohde on karkuteillä ja jatkaa pakoaan. Onpa ärhäkkä katse. Alas sieltä! Sillä on myöskin tommosia aika jänniä eleitä, kun katsoo niinku... Eikä nyt yksi kana voi saada koko leiriä sekaisin. Hajaantukaa! Pot. Heinähattu ja viltti tossu. Joku täällä huijaa, pikkuisen huijaa joo. Heinähattu ja viltti tossu. Joku täällä on villi lilli joo. Mitä te oikein säikyttelette? Joku täällä on lilliputti lilli joo. Onks hän niinku poikkeuksellisen älykäs kana? No ei, kun mä oon niin hyvä opettaja.